oikein arvoisat katselijat, ketkä sitten joskus olettekin. Täällä uittohommat alkaa olla aika hyvässä mallissa. Kuten näette, nyt meillä ei ole enää ongelmia väylien suhteen, koska me voimme puskea tarvitse, kun jos hinaja on jostain tullut läpi, niin puusi seuraa sitten sitä uraa, koska meillä on tällainen kantava jääkuori sitten koko homman pää. Elikkä tämä alkaa nyt olla tämmöistä niin kuin olemme siittyneet niin sanotaan arktiseen moodiin. Uittohommat, parhaat hommat. Kesällä, jos tarvitaan. Täällä. Teille. Se näkyy kuvassa. Valtavasti kuvailemassa. Kuvia kesäisestä uittohommat.